No, nyt se kävi silleen, että ensimmäinen paketti 10 tuli Temusta. Se painoi 10 kiloa. Elikkä karkeasti ottaen 100 kiloa tavaraa on tulossa. Tilasin kännissä. En juuri muista, mitä tilasin. Vaatteita ainakin ja jotain dartsiin liittyviä juttuja ja vähän vittu vaikka mitä. Katsotaan. Ensimmäinen. Feikkivalvontakamera, mikä on jo lytyssä, eli paskana. Helisee. En halua avata. Seuraava. Hyvin jouluisalle näyttää. Hyvin jouluisalle näyttää. Laatu on taattua kiinalaista paskaa. Tuntuu ihan jollekin pressulle. Ihan siisti. Jeesus. It's your birthday. Oh yeah. Upea. Mihin me laitellaan näitä? Tonne. Seuraava. Joo. Ui, tää on hieno, tää on hieno. Jatkoo. Cypress Hill ihan siisti teepaita. Seuraava. Täällähän onkin tutut hahmot olemassa. Beavis ja Butthead. Cornholio. Lapsuuden lemppareita. Yes. Sitten otetaan seuraava, koska samalla teemalla näyttää jatkuvan. Joo. Ihan tyylikäs. Beavis ja Butthead taas siellä. Oi, vasta 3 T-paitaa. Aha. Taitaa olla huppari, kun on sen verran painolla. Ui, saleettina aito. Kääsmanki. Huppari. Selkäprintillä oikein vielä. Tääkin on ihan siistin näköinen. Seuraava. Joo, tää huokuu aitoutta. Vittu saatana. Björn Borg on vittu niin aito kuin voi olla aito kiinalainen. Jaa. Ja tästä sitten seuraa vaikka tästä tämmöinen. Tähän onkin kivan näköinen pikkupaketti. Mikä tämä on? No se hair trimmer. Jumalauta. Tohon vittu mikä se on se karvojen leikkauslaite. OneBlade Philips. Siihen tämmönen no se hair trimmeri osa. Alright. Seuraava. Tässä näkyy jotain dartsiin liittyvää. Jumalauta. Vyölaukku. Darts vyölaukku. Onks tää niinku normaali vyölaukku vai onks täällä ihan niinku dartsi tikkapaikat? Ihan vitun ruma normaali vyölaukku. Millä ei niinku käytännössä tee mitään. Ihan joo, roskiskamaa. Jep. Seuraava. Pikkupussukka. Nää on kivoja. Nää pikkupussukat. Täältähän meillä tulee kortsu vissiin. Ei kun täällähän pyörivät päät dartsitikkuihin. Oikein hyvä.
Oikein hyvä. No, jatketaan sitten näitä keltaisia pusseja, kun nämä on näin kivoja. Mitäs täältä tulee? Täältä tulee eriväriset pyörivät päät. Tämä selvä. Ja kolmas pussi. Mitäs meillä täältä tulee? Tadää! Samalla teemalla jatketaan mustat pyörivät päät. Niin kuin noin edellisetkin. Eli kahdet täysin samanlaiset taas, en tiedä minkä takia. Sitten seuraava. Ui jumalauta, tää on siisti. Mulla on tää Tarromäki pyrkiässä, mutta vittu, että on hankalan näköinen. Mikä vittu tää? Ahaa, tää on joku palapeli. I saw that. Tämähän menee heti tonne. Ottais tää vaikka tänne ove yläpuolelle. Vittu, et on hieno. Sehän sopii tonne ihan saatana hyvin tää kohta. Näyttää kun saadaan tätä pakettia purettua vielä enemmän. Otetaan vaatetta seuraavaksi, koska sitä ei olekaan vasta kuin pari hupparia ja 3 teepaitaa. Täältähän tulee seuraavaksi tämmöinen yllättäen Jeesus-aiheinen. Disappointments. All of you. Ai vittu. Kovaa shittiä. Jaa. Läpinäkyvää pussia taas niin vituusti. Hetkonen. Ihan vitu paljon samanlaisia pieniä poranteriä, metalliteriä täällä monessa kerroksessa, 3 ainakin. Maybe 50. Tuskin on koskaan käyttöön. Sinä siinä. Ui! Vittu on kyllä Jeesus-aiheesta matskua kyllä nyt tulee. Nyt tulee. Tähän muuten Merssa justiinsa. Ai vittu, nyt on niin, saa tosi monta osaa. Hyvä, että osaa käyttää. Oi, menepä sinne. No, tämmönen Jeesus ja Jousi saa koelauvalle päättämään. Terve Reino! Mitäs sitten? Joo. Dartsivarsia. Lisää vituusti. Näitä on ihan saatanasti. Elää vittu Virmolle yhtässä. Joo. Joo, sit Joo, tosissaan mietin, kun näitä on 10 pakettia yhteensä tulossa, tää on ensimmäinen, niin ja ensimmäinen paketti painoi 10 kiloa, nyt täältä olisi niin periaatteessa 100 kiloa tulossa tää. Muovia, mitkä menee mereen. Piippu pitää olla ehdottomasti, koska en polta. Sitten seuraava pussi. No nyt on muuten kalsareita. Onko hienoja? En tiedä, avataan. En tiedä onko hienoja, näitä on ainakin ihan vituusti. Montahan näitä on. No, määrä korvaa laadun. Mitä? Määrä korvaa laadun. Määrä korvaa laadun, joo. Thinking Love, missä on kirjoitusvirhe, mutta ehkä se on tehty tarkoituksella tai sitten ei. Niin. Koska joo, hello. Hello. Hello, hello. Joo, vituusti kalsareita.
Ja nyt ei tarvi ainakaan peistä, kun käyttää kerran heittää vittua. On tosi huonolaatuisia nämä vaatteet ollut tähän mennessä. Joo, yllätyit varmaan ihan vittu. Yllätyin. Joo. Tääkin on taas tämmöstä vitu pressua. Hiki lentää varmasti. No, mutta Reino tekee sun kanssa tätä tutkimusta, niin mä katson tän. Kato! Pelipaita, dartsipaita. Higgers. Nate Higgers. No niin, Turo, mennään me ulos. Joo, sitten seuraava paita. Mitä se repsukkeja kattoo? Nyt siellä arvosteluja. Ui vittu, täällähän lukee oikein laku. Hyvä pelipaita, laku. Ja seuran nimi Nuikkikasi löytyy sieltä. Tää näyttää ihan vittu pienelle. Minkä kokoisen mä oon tilannut? L. Tää on taas vittu Kiina L, saatana. Menee just jollekin vittu 120 senttiselle merenneidolle. No niin. Täällä on taas. En tiedä mikä. No paitahan siellä on. Uhuhuhui vittu, no nyt on hyvä. Rakamakafo. Freestyle. Tididididi. Jumalauta, mitkä sieltä seuraa. We in the army now. Wow. Ai saatana. Nyt on laadukkaan näköistä. Nyt on laadukkaan näköistä. Tää kattaa ottaa tuossa reiästä. Mitä vaan. Voi hevon vittu miten huono laatuiselle tuntuu. Oikein karvat ja kaikki. En mä nyt tiedä. Nää kestää varmaan vettä. Tuntuu ainakin. 4/4 lukee. Siis vittu, täällä on oikeasti karvakaulukset ja on nimittäin jämäkän makuiset puihin nousukengät vittu. Näillä voi kiivetä vaikka pystysuoraa kalliota takaperin käsillä nyt. Pääsee perille. Laittais nääkin tohon. Noniin. Jännittävää. Mistä lähdetään seuraavaksi? Sukkia. Ryömiehelle ryösukkia. Work. Vitusti. Sukkia aivan vitusti. Nyt on kalsareita ja sukkia saatana. Noin. Jahas. Mikä vittu tää on? Nyt näyttää mielenkiintoiselle. Ei mitään käsitystä. Lesbians eat what? Ai saatana, kiinalaiset on nerokkaita. Ja ne ketkä tilaa kiinalaisilta, niin on vielä nerokkaampia. Tää on taas vittu oikein tiedä menikö 400 vai 800. Mutta hukkaan ne meni kuitenkin. Meni mitä meni. Bokserit. Mihin on siirretty minun muijan naama. Ja pitää minun kyrvästä kiinni. Tyylikästä. Rakamakafo. No niin. Nyt onkin oikein kinukit panosta, niin on laittanut pakettiin. Eli täällä on jotain särkyvää todennäköisesti.
Mysteerilaatikko. Se vittu tää auki. Viimeksi tuli tämmönen joku laatikko vittu, niin en saanut auki, niin se häisi. Mitä vittua, täällä on dartsitikat. Kyllä. On komiat. Terätkin on vakiona vittu eri mittaiset. Tää on just tätä Kiinan laatua. Vittu nää on paskoja. No tätä samaa konkurssia kun näyttää olevan toinenkin samanlainen paketti, niin onko taas tilannut tupla kappaleen kännissä? Miten vittu mä satoin äskeisen auki jotakin vahingossa? Ihan oikeesti, miten vittu tää auki? No niin. Dartsit-tikat täältäkin tuli ja ei uskos, mutta tällä on ihan sama mittaiset terät täällä on vielä jokaisessa. Joo. Okei. Hyvä. Sitten. No. Dartsitikka sulkia. Sanotaanko, että näitä nyt on vähintäänkin vittu riittävästi. Ihan saatana. Joo. Tuotteessa meillä alkaa loppumaan. Mutta ei ne ihan vielä. Onhan näitä kuitenkin vielä tässä joku verran. Katsotaan. Vittu nyt on mahtavaa kyllä, saatana. Old school burtsumipaita. Vittu tää on hieno. I like it. Sitten, no niin. Metallikylttejä. Farmin Dartsone. Sitten tää Pajan baari. Valmis rutuussa Velkometo SFC. Proudly Service. Mitä ikinä tuotkaan. Ihan siisti. Ja tää on meikäläisen nimellä varustettu lakus Darts Clubi metallilätkiä. Mitä lienee? Jep. Nyt on kyllä vittu sen verran jo saastutettu mikromuovilla kaikkea, että avataan sitten vielä let's see. Täältähän tulee T-paitaa taas. Mutta millä printillähän? Voi että kun on Antti ollut viisas ja tilannut hienoja Cypress Hillin paitoja kyllä. Pakko sanoa. Nää on hyviä. Noin. Sitten seuraava. Aitouslinjalla jatketaan. Tämähän on tämmönen Björn Pori. Tämmönenhän tää on. Mikä ikinä onkaan. Joku vitu. En osaa kyllä sanoa. Onko tää nyt vittu joku hinttilaukku miehille? Vai mikä? Tuntuu kyllä tosi laatukamalle. Ei tunnu. Joo. Lisää dartsi-aiheesta. Tämähän on. Mitähän vittu? Terve. Nyt on muuten. Ei jaksa edes repiä auki. Mutta pitäisikö me mennä salille vai? Vai. Tämmönen vitu heitto
kohta matto, mikä ikinä lieneekään. Mutta joo, sellainen. Vielä pari pakettia. Avataan tää. Täältä tuli bokserit, missä on meikäläisen naama ja ystäväni Mattilan Antin naama, kun hän on sammunen ja suu auki, niin. Terkkuja kapteenille. No joo. Nyt on tyylikkään näköinen. Kauluspaita. Tää on vähän tämmönen meksikolaisia kalloja ja paskaa tyylinen kauluspaita. Aika huono laatuinen. Sitten on Jeesus-tarraa, tietenkin. Ja sitten nämä on ilmeisesti nämä on etikettejä. Aika montahan näitä nyt on, monta lienee, mutta ilmeisesti johonkin oma viinipulloon voi laittaa näitä. Santaas Pis. Ja kaikki tiedot sitten siellä, mitä sisältää. Pullotettu Pohjois-Navalla ja kaikenlaista paskaa sanoisinko. Jaa, paitaa, lisää paitaa. No, mitäs paitaa sieltä seuraavaksi tulee? Kyllä vittu, maku on kohdillaan. Musta surma. Euroopan touro. Milloin se nyt olikaan? 1300-1400. 1347-1351. Oikein humoristinen paita ja... No eihän näitä vielä vittu loppukaan. Kato, täältä alta löytyi. Ei näköjään haittaa, kun yksi meni ruttuun tosissaan tälleen litteeksi näistä kamerapaketeista, koska vielähän näitä oli 2 täällä lisää. Se kurityy kamera. Jaa, keltainen Magic-pussi. Sano Sutisen Jussi. Täällä, eikö tässä edessä ollut jotain dartsipaskaa nyt kai täällä? Jatketaan samalla linjalla. Niin. On varmaakin ja kyllä, täältähän löytyy siniset perät. Siniset kiepuvat perät. Jepa jee. Next one. Nyt en taas kyllä osaa sanoa yhtään, että mikä tätä on tulossa. Let's see. Tämmönen joku perkelee. Voi, tyynyliina. Niinkö? Onko tämä tyynyliina? No periaatteessa tää voisi olla tyynyliina, mutta tää ei vittu aukea mistään. Ei kun aukeita, on täällä pienvetoketju. Vittu miten hieno. Siinä on Turo ja Reino on siinä. Ei miten päässä. Siellä on Turo ja Reino. Se on tyynyliina.
Joo. The next one. Täältähän löytyy taas jälleen ja kerran kauluspaitaa. Siinä on hieno kauluspaita. Meikäläinen Kuhmossa. Kännissä kalalla. Sitten hihakuvana. Meikäläinen ja Turo siinä. Joo, ja selässä, voi vittu. No, Palsamäen helihän se siellä on. Ei ole kyllä ihan ekana uskonut, mutta vittu on aika herkkumimmi. Se on vittu kun se on varattu, sitten kun se kaupparatsu jättää sen, niin Tillihän siinä ekana jonossa vissiin lähtää sitä. Ja näköjään kun on päästänyt tuohon meikäläinen ja Turo-aiheeseen, niin vielä löytyy yksi metallikyltti. Tämmönen animaatio, GTA-tyylinen. Minä ja Turo. Pikku hetki. Koira puuttuu. Joo. Aika paljon sitä on kaikkea paskaa. Kuinka pitkään tää on enää otettu lukestossa nyt? 27 minuuttia. Mitä helvettiä. No tästähän tulee kokonainen YouTube-jakso. Leikkaamattomana Kiinan krääsästä, mitä ihmiset tilailee humalassa kesken dartsi-illan, niin kun huomaatte kerran vuoteen, kun käyttää dartsia, niin sit siinä käy tolleen innostui. Mutta joo, siis viimeinen paketti, ilmeisesti. Joo, en tiedä yhtään mitä täälläkään on. Wow. Joku nahkakotelo. Nahkakotelo. Nyt on muuten aika hieno. Nyt on panostettu Kiinapuolelle. Tää on ollut vittu kallis Kiinassakin. Mikä vittu tää? Miten tää aukeaa? Ei vittu, siinä on dartstikkuja kuvat siinäkin. Ei saatana. Onks nää nyt vittu? Ei kovin monet. Ai vittu, vähän tuli lisää tikkoja saatana. Voi hevon vitun muna. Ihan niinku näitä tulisi ikinä käytettyä yhtään missään. Mutta eikä tässä nyt olemaan sen verran sitten tältä. No, siellä on takapiha ja kaikkea muutakin. Mutta näyttäisi toi yksi vielä, kun toi meni tonne noin. Niin siellä se Jeesus nyt kattelee, ettei tapahdu mitään pahuuksia saa.